WBC Super Featherweight Champion of the World, Ava Wallstrom! Jos ei ole silleen oikeasti fyysisesti niin kovilla, että oikein yököttää, niin sitten ei tee mitään. Lipa sanoi aina, että muista aina, että perhe ensin. Perhe ensin. Lapset on pieniä vaan vähän aikaa. Meillä oli palkkaneuvottelut ja silloin kuului promotorin puolelta, että et sä oot ton arvoinen. Sä et oo tarpeeksi mielenkiintoinen, sä et vielä tarpeeksi yleisöä ja sä oot pelkkä naisnyrkkeilijä. En pussaa. Kyllä mä silti haluan tehdä semmosia päätöksiä jopa nörkkeilyt, minkä kanssa mulla on hyvä elää. Tää on nyt elämää.